puffaa syömään ja juomaan niin paljon kuin haluaa. Elikkä Rax Puffana on perustunut vuonna 1994 vaasalainen Rappe Granlund. Ja myöhemmin hän resteli sitten 1999 osti tämän konseptin itselleen ja siitä lähti ollut myös restelillä. Ja ensimmäinen Rax on perustettu Jyväskylään ja viimeisenä tuolla Oulun Ideaparkissa. Työllistää noin 200 henkeä ja 2015 oli tuo liikevaihto noin 20 miljoonaa. Että ei mikään pieni konsepti. Tervetuloa sisälle! Eli täällähän näkyy palvelumuoto, mikä meillä onkaan, eli nopeasti toimitaan, kaikki saa valmiina asiakas tästä otettua lautasen rukin, kaikki käteen ja ei menossa, vaan niin menossa, siitä lähtee. Hei, tervetuloa! No hei! Mites lounalle? Joo. No mitäs maistusko siihen? Kuule jälkkärikkopetti mukaan? No, joo, voisin ottaa, joo. Joo, elikkä hei! This one's for you. Mitäs lähti Dome Cheaterit profiilossa? Joo, kyllä se oikeastaan lähtisi. Aika hieno. Elikkä haluatko mukin vai hieno bomberi? Ja itse asiassa toi kuppi varmaan on vähän toimivampi, voi tehdä useamman. Noin, elikkä tästä liikenteeseen meillä löytyy täältä 10,95 on kuppa ja 3,90 jälkiluokan kuppa ja otetaanko siihen vielä ollenkin päälle? Joo. Ja saako olla rauhoita mukaan? No mulla olisi toi kalkuväline, mitäs se toimii? No kuule, ihan tästä lähtee. Niin. Valmiin auki sieltä. Joo, Sieltä löytyy. Yes. Homma hallussa. Joo, kyllä vaan. Hyvä. Ei muuta kuin olkaa hyvä ja saatte syödä ja juoda niin paljon kuin lähtee. Yes. Kiitos. Hyvää ruokaa. No täältähän näkyy tää kaikki ihanuus, mitä löytyy Raxista, eli katsokaa tätä salatin runsauden määrää. Tuoretta freesiä tavaraa löytyy puffamuodossa. Jokaiselle ihan varmasti löytyy jotakin, että voi aloittaa ensimmäisen elämänsä tuosta terveellisesti. Eli täältähän myös löytyy monipuolinen tuore laaja valikoima meidän hyviä tuotteitamme, erilaisia pizzavaihtoehtoja. Viikonloppuisin tulee vähän pannupizzaa ja vähän muuta muutosta, mutta muuten perusperiaatteella puffasta löytyy kaikenlaista herkkua kaikille. Ja muistakaa, tehän saatte syödä ja juoda niin paljon kuin lähtee. Tässä on tää hieno jälkiruokapuffa, eli yksi myyntiartikkeli, mikä löytyy Raxista. Jäätelökoneet, juotavaa. Konseptihan on hieno, koska tää on nopeaa toimintaa. Asiakas pääsee nopeasti ja helposti hyvällä palvelulla eteenpäin. Eli pääasiassa tietysti tämä asiakaskuntahan koostuu lounasasiakkaista, nuoria, lapsiperheitä, ryhmiä, seurueita, mitkä mielellään tykkää käyttää palvelua Raxetti. Tämä on vähän niin kuin kaikille ihmisille tehty sopiva konsepti. Sitten meillähän on tietysti tänne lanseerattu tällainen uusi palvelumuoto, eli Raxbox. Tästä lähtee. Tänne mahtuu aika hyvin tavaraa. Voi vähän paljastaa. Aika iso on tämä laatikko, mihin mahtuu. Ja tähän lanseerattiin ulos tuossa kesällä. Sellaisella pienimuotoisella hauskalla rallilla, eli 4 paikassa Suomessa tehtiin tällainen Raxbox-ralli. Ja periaatehan tässä on, että boksi otetaan niin täyteen ruokaa. Tänne mahtuu hyvin. Ja rallissa oli tämä tehtävä täyttää jokaista tuotetta tänne boksiin. Ja voittaja-aika oli vähän alle 42 sekuntia, eikö aika hyvä, mutta tiedättekö mikä palkinto oli? F1 matka Monzaa katsomaan sinne hienoa rallimeininkiä. Ja tää on se uusi, mitä nyt Pizza Raxi täällä vähän lanseeraa. Ja kuten ymmärrätte, tähän ei aina ole niin yksioikoista tämä. Eli tää vaatii vähän kärsivällisyyttä, pitkäjänteisyyttä tämä markkinointi. Mutta homma toimii ja etenee. Sen verran sanoisin tähän loppuun, kun vähän tätä miljöötä katsoo, tämähän on siisti, oikein toimiva, hauska paikka tulla syömään. Eli syö ja juo niin paljon kuin haluat. Mikä voi olla sen parempaa? Ihan oikeesti. Hyvällä rahalla
hyvällä palvelulla, palveluasentajalla. Pizza omassa luokossa on yhtä parhaimpia, aina tuoretta ja lämmintä. Plus, että muistakaa, että se tulee nopeasti, helpolla tavalla, asiakas on valmis, kun hän haluaa itse, eli voi lähteä toimintaan maksaa kassalla. Eihän tässä muuta voi sanoa, kun tulkaa syömään ja juomaan niin paljon kuin haluaa. Jos te haluatte löytää meistä lisää tietoa, niin kannattaa seurata Facebookista ja Instagramista.